En tiedä sitten, että miten Duffan makuhuoneessa, onko siellä makuhuoneessa sitten masokistisia piirteitä, onko piikkikorko suussa, en tiedä. Enkä oikeastaan haluakaan tietää. Tai en tiedä, vaikka haluaisinkin tietää, en ole hänen vaimoa noin. Todellinen lampaan kullia lähtee nyt kyllä sinne tutomaalin alakulmaan. Kyllä, siinä meni ensimmäinen pullo. Se meni nopeasti, kun nappi neitsyys ensimmäisenä vankilayönä. Hakee, pääseekö polkaisemaan läpi? Oi, mikä niitti! David Landblom laittaa mustan ylähyllylle ja se hylly on juuri se, mihin mummo laittoi lapsuudessa hillopurkin. Hänhän on aikamoinen patukka muuten on kyseessä. Vähän tollanen Phil Kesselmäinen pelaaja. Arno Laitinen makaa siellä edellään jäässä ja miettii, että voi äiti, miksei minulle kukaan opettanut, mitä tehdä reboundien kanssa. Tommi Virtanen! Oli se maali nyt, oliko Jeskanen siinä sitten, mies kenellä annoin äsken taas rekka-auto oli sen paskaan, niin teki maalin. Se on sitten niin takalapasessa se kiekko ja niskakangas tuulettaa ylimielisesti kuin nuori Messi aikanaan Barça-paidassa. Nyt olisi Hakulisella tilaa, pääsekö ampumaan, ei pääse. Ampuu! Hakulinen ampuu kiekon alla pajatson! Virru! Kyllä! Kentjo Keinänen tekee maalin ja tuo maali on kyllä kaunis, kun tutovalmentaja Elmo Aittola kukkamekossa. Mikäli Ville-Vesa Vainiola on Mestiksen Malkki, niin Mooses Mustonen on Mestiksen Mooses Mustonen. Ja Sandberg sieltä maaliviivalta lyö ja juhlii kuin Jukka Tammi 9-5 M-finaalin jälkeen pukukopissa munasuojat jalassa ja ilmakitara soi. Näin täällä. Kyllä! Se on Iiro Vehmanen, joka hyppää. Kiipeääkö sitä Plexenen? Tämä äijähän on todellinen eläin. Katsoiko, hän on kuin nuori Rocky Balboa, kun hän ottaa kupittaan haltuun. Hän on Turun uusi Rocky Balboa. Hän tuulettaa edelleen. Tämä on todennäköisesti mestishistorian pisin tuuletus. Ai. Nyt lepsahtaa jälleen se legendaarinen lampaan. Sinne Virtasen längistä sisältä. Niitä on vaatimattomat kolme. Nyt on Vainiola. Paikka ja mitä tekee Vainiola? Kiekko siihen ylänänniin. Kurlin terveen. Se menee varsinaisesti siihen ylänännin pihaan oikein, jos tarkkoja ollaan. Ja se oli märkä lompakko. Se oli Cristiano Ronaldomainen kierteinen laukaus. Ja sitten lähtee! Hyvän äänen Mestiksessä mylly! Siellä on Mikke Aaltonen, häntä riepotellaan kuin paskasta lakana. Voi ei, kyllä nyt on Aaltonen kovassa koulussa. Voi, mutta kyllä voin kertoa, että allekirjoittanut sytty. Kyllä tämä on sitä, tämä on isojen poikien leikkiä. Näätä siellä tilaa Pavlovs ja Virtanen! Jäi saa! Tommi Virtanen lähes erottissävytteinen mailatorjunta. En tiedä pitääkö voi, jos vanhan joukkueen voitat, niin en tiedä pitääkö sitä herrasmiesmäisesti ihan noin lujaa tuulettaa. Mies saa ilmeisesti siinä orgasmin. Tämä on kyllä vähän liian pitkä pätkä ja lättyä pussin maalilaulua. Tämä on melkoisen raskas ralli, mutta ei tätä tällä kaudella liikaa olla kuultu. En tiedä, näyttää sen verran keskittynyltä ilme oremalla, että en tiedä pelaako siellä uutta Call of Dutyä sitten kavereiden kanssa vai mitään puuhaa. Kyllä. Sitten lähtee lättyä pussiin soimaan alusta. No niin. Kendolla oli näköjään tänään se päivä. Meillä ei näissä petseissä. Keinänen ampu. Ai jumalauta. Tamminen huutaa siellä todella kovaan ääneen suoraan kameralle, että tää on farssi saatana. Ja niinhän tämä on.